Tervehdys täältä Palosvuoren ulkoilualueelta. Olen Pekka Partanen, Iisalmen kaupungin kulttuuri- ja vapaa-aikajohtaja. Me yläsavolaiset ollaan ehkä joskus vähän turhankin vaatimattomia, mutta uskallan väittää, että täältä Palosvuorelta pääsee Pohjois-Savon, ellei koko Itä-Suomen suurimmalle luonnonläheiselle kuntosalille. Meillä Iisalmea kiertää upea kävelyreitistö, ja jonka varteen on sijoitettu 6 ulkokuntoilulaitepistettä. Nämä laitteet sijaitsevat upeissa järvimaisemissa. Näin talvisaikaan nautitaan tietysti hiihdosta. Hoidettuja latukilometrejä on Iisalmessa yhteensä noin 150, ja talven hiihtokausi on yleensä avattu jo marraskuussa ensilumenladun ansiosta. Laskettelemaankin täällä pääsee, ja Palosvuori toimii ympäri vuoden myös monien liikuntatapahtumien keskuksena. Iisalmen länsipuolella oleva Sikokallio ja sen maja ovat myös käymisen arvoinen ja etenkin retkeilijöiden suosima alue. Kesäaikaan tältä Palosvuorilta löytyy 18-korinen frisbeegolfrata, maastopyöräreitit ja kiintorastiverkosto sekä ympäri vuoden auki pidettävä erillinen koirapolku. Liikuntapaikat ja alueet sekä liikuntatarjonta meillä Iisalmessa on monipuolista. Paloskin lisäksi Iisalmessa suosittu liikunta-alue on Kankaan liikuntapuisto lähellä kaupungin keskustaa. Alueella sijaitsevat uimahallin lisäksi liikuntahalli, jaahalli, tekonurmikenttä sekä Peliksiirin keilahalli ja kuntokeskus. Yhteensä niissä liikkuu vuosittain satoja tuhansia ihmisiä. Meillä Iisalmessa voidaan sanoa, että lähin liikuntapaikka alkaa kotioveltasi. Liikuntatilojen ja alueiden saavutettavuus on hyvä ja monessa paikassa kuntoilemaan pääsee todellakin läheltä kotiovea. Näin Suomen 100-vuotisjuhlavuoden yhdessä teeman hengessä haluan nostaa esille liikunnan kautta syntyvän yhteisöllisyyden. Meillä Iisalmessa on noin 60 järjestöä, jotka tekevät arvokasta työtä sekä lasten, aikuisten, eläkeläisten että erityisryhmien liikuttamiseksi. Meillä kaupungilla toimii 55 ohjattua liikuntaryhmää aikuisväestölle ja erityisryhmille. Tässä menossa suosittu kahvakulatunti. Kaupungin tarjoamien liikuntapalvelujen lisäksi Iisalmesta löytyy useita liikunta-alan yrityksiä ja toimijoita, joiden tarjonta on hyvin monipuolinen. Oma suosikkini yritysten tarjoamista palveluista on Kankaan liikuntapuistossa sijaitseva Peliksiirin keilahalli ja kuntokeskus. Mikä on sinun suosikkisi paikallisista liikunta-alan palveluista? Kerro ja suosittele sitä muillekin, niin osallistut lahjakortin arvontaan.